It started on the 6th of June. It took us 7 days to secure the beaches of Normandy. And then came Market Garden. It was the largest airborne invasion ever put together. Nyt turpo kiinni. By Christmas. But it's never that easy. Ai hittoa. Hei! Nyt turpo kiinni. Seppo hei, kulta hei, jos sä haluat perunamuusia, niin sä pääset vankilaan. Hivelemä olekkileipää, makkarasoppa ja vielä mustaa miestä. Mä en oo aina pystynyt hillitsemään itteeni. Noin! Tappomärki. Kassakone kilisee niin, ettei ajatuksiaan kuule. Sinne meni! Joku kolahti. Otetaanko kisa, että kumpi ehtii ekaks perille? Mitä helvettiä? Homo mun menneisyydestä. Haluut sä turpaas? Meikäläinen avaa tule. Terve menoa. Epäilemättä. Homoja. Seppo. Kyllä sä oot melkoinen sonni. Mikäs kiire sulla nyt yhtäkkiä tulee? Oho. Headshot. Noin! Jostakin asioista. Niistä on vaan niin hirveen vaikea. Mun auto on BMW. Vitossarja. Nyt tehdäänkin rikosjuttus.